että todellinen demokraattinen vaikuttaminen ja toisenlainen politiikka, rauhan rakentaminen, ne on todella vaikeaa, jos sen tekisi ja jos sitä vaadittaisi poliittiselta elitiltä. Hyvät aktivistit, tämän mielenosoituksen kutsun tavoitteissa mainitaan ihmisten herättäminen huomaamaan, että hyökkäyksellä Iranin tulisi olemaan hyvin kielteiset seuraukset. Tässä mielenosoituskutsussa mainitaan suursodan vaara ja ympäristökatastrofin uhka. Nämä ovat todellisia ja vakavia asioita. Mutta, hyvät toverit, vakava on myös se todellisuus ja arki, jossa iranilainen työmies, naiset ja lapset, iranilainen työväenluokka tänään löytää itsensä. Vaikea on iranilaisten taistelu kohtuullisista elinolosuhteista, perusturvasta ja toimeentulosta, työstä ja turvallisuudesta, työolosuhteista, oikeudesta kokoontua ja oikeudesta ilmaista itseään. Ja hyvät toverit, vaikeaa on Iranissa elämä yhteiskunnassa, jossa ei ole sananvapautta. Sodan uhkan lisäksi Iranissa on vakava talouden ja yhteiskuntajärjestelmän kriisi. Yhtäältä Iranin hallitus itse ruoskii omaa kansaa ihmisten vastaisilla toimilla. Iranilais-vantaalainen opettaja Soran Saki nosti tänä vappuna esille Helsingissä tuossa kulman takana Tokoirannassa sen, että islamilainen sortovalta on osoittanut olevansa kansanvastainen. Iranin hallitus on ajanut alas työläisperheiden elintasoa monenkertaisesti köyhyysrajan alapuolelle. Iranin hallitus on hyväksynyt vähimmäispalkaksi 240 euroa kuukaudessa. Mutta erityisesti pientehtaiden työntekijöiden kuukausipalkka jää todellisuudessa alle 123 euron. Ja tämä on tietysti todella kaukana Iranin hallituksen määrittämästä minimipalkasta ja kertoo sen myöskin, että miten kaukana Iranin hallitus on ihmisten todellisuudesta ja tietoinen sen perusturvan tarpeesta. Hyvät solidaariset rauhanaktiivit, lopuksi haluan muistuttaa, että toisaalta on muistettava myös se, että Euroopan unionin ja Yhdysvaltojen Iranin kohdistetut kovat tukipakotteet ovat tänään yhteisvaikutuksessa iskeneet kovimmin, väitän kovimmin suoraan Iranin työväenluokkaan, tavalliseen työtä tekevään työmiehen, naisiin ja lapsiin. Iranissa on jouduttu sulkemaan tehtaita raaka-aineiden ja varaosien jäädessä kauppapakotteiden takia saapumatta tehtaisiin. Iranissa on jouduttu devalvoimaan valuuttaa. Suuret joukot iranilaisia työntekijöitä on jäänyt kauppasaaran takia työttömäksi. Lääkkeitä tuntuu saavat vain suurella rahalla. Asuminen on kallistunut. Perusruokatarvikkeiden hinnat on nousseet pilviin ja tilanne Iranissa on kärjistynyt. Ennestään köyhien ja tänä päivänä yhä useimmin myös tavallisten työläisten elämästä on tullut ihan sietämätöntä. Toisaalta joku voisi lisätä tähän, että tämähän on kuin Suomesta puhuisi. Ja siksi ehkä onkin hyvä oivaltaa, että solidaarisuus ei ole niin kaukaa haettua. Nyt SKP ja 30 kommunistista puoluetta julisti tuossa vapun tienoilla vetoomuksen Iranin kohdistuvien sotilaallisten uhkien todellisuudesta, niiden ajankohtaisuudesta ja otettiin kantaa näiden pakotteiden koventamista vastaan. Sisäiset ja ulkoiset pakotteet, niin kuin tässä on nähty, ahneus ja rahan valta on pakottanut nämä Iranin vähäosaiset elämään epävarmuudessa, köyhyydessä, ihan sietämättömissä työolosuhteissa, pelossa ja nälässä. Ja siksi puhe rauhankulttuurista, rauhan vaatimuksista, ilman kysymystä perusturvasta, työstä ja toimeentulosta, niin se on ihan kuin jotain kaunokirjallista helinää. Hyvät toverit, tämä rauhan vaatimus on raudankova vaatimus ja konkreettinen vaatimus ihmisoikeuksien perusturvan edellytysten työn ja toimeentulon puolesta. Eläköön solidaarisuus, eläköön rauha ja taistelu oikeudenmukaisuudesta.